Ja siellä on Heikkisellä oikein hyvä paikka rystyllä tempoista pelität johtoon, mutta ei. Ei tällä kertaa Virtanen, Heikkinen. Silfer ja Silfer toimittaa kiekon sinne kohti jokipoikien maalia. Nyt on hyvä pyöritys peli tuolla käynnissä. Metsola, Hurri. Hurri ampuu ja sieltä se kimpoilee maaliin. Sieltä se kimpoilee maaliin. Mikko Virtanen maalin tekijänä. Vähän onnekkaastikin pomppii tämä kiekko maaliin, mutta se on maali kuitenkin. Ja kiekko sieltä pääsee Ilmari Pitkänen kokeilemaan ja sitten vähän nahistaan. Saatiinhan siihen peliin vähän tunnetta. Kulmaan ja Mäntylä pääsee purkamaan ja siitä on sitten Ilmari Pitkänen yksin läpi. Katsotaan mitä tekee Pitkänen. Pitkänen tekee komean maalin. Se on komea maali. Ilmari Pitkänen alivoimalla yksin läpi ja painaa kiekon pelittömaalin yläpeltiin. Larmi on yllätetty ensimmäisen kerran tässä ottelussa ja peli 1-1. Ja Mäntylälle tästä taitaa tulla ainakin syöttöpiste. Ampuu, mutta tämän blokkaa roo Peilimäki. Pelli. Ja sitten tulee jäähy. Ja se tulee. Se tulee Esa Lehikoiselle. Ja siellä tuomari tönäisee myös Kimi Koiviston nurin. Ja tästäkös yleensä saa kivat naurut. Jokipelta tulee Ilmari Pitkänen ampumaan. Hän on yhden maalin tänään tehnyt. Enää katsotaan mitä Pitkänen tekee. Pitkänen tekee maalin. Ilmari Pitkänen yllättää Emil Larmin. Ja näin Samu Pitkänen Jokipojalta ampumaan seuraavaa rankkaria. Ja Pitkänen tekee maalin. Larmi on yllätetty rankkareilla toistamiseen. Jokipojat ottaa tästä ottelusta voiton rankkareilla. Hyvä tasainen ottelu nähtiin tänään. Ja Joensuuhun lähtee 2 pistettä ja ihan ilman pisteitä ei Heinolas nippukaan jää. Minun puolestani hyvää illan jatkoa kotikatsomoihin.